Kaksi lasta katoaa jättämättä jälkeäkään. Kukaan ei ilmoita heitä kadonneiksi. Kunnes hätäviesti menneisyydestä ajautuu rantaan. Of trådde flaskeposten kom ned til os, Carl. Vi kan redde to børn i dag, fordi vi fik et brev, der har ligget i vandet i alle år. I lovede, at I ville hjælpe. I lovede det. Elias! Perustuu menestyskirjaan. Pullopostia. Nyt Viasat filmillä.